kattokaa mitä täältä löytyy. Huhhuh. Se on kuulkaas Pukin lempikulkuväline. Jaha, sit mennään. Hou hou hou, onkos täällä kilttiä lapsia ja muita mopoista kiinnostuneita. Pukki lähtee tänä vuonna joulun viettohon Honda-mankilla. Ai että, kyllä se poro on vaan vähän hitaampi vaihtoehto kuin tämmönen monkeesi, millä voi tykittää pitkin maita ja mantuja. Montakohan 10 000 kotia Pukilla on tänäkin vuonna vielä käytävänä, mutta manki perkaa ja kuljettaa lahjat turvallisesti määränpäähän. Oi oi oi, onpas liukasta, ettei pukki vaan nyt vedä nurin. Oi, nyt perkaa. Varovasti. Nyt on todellakin kallis lasti kyydissä, mitä täytyy suojella. Ja kyllä joulupukillakin alkoi nämä säästötoimet, kun polttoaine on niin hirveä hintasta, että Suzuki PV piti jättää korvatunturille ja ekologisella, ympäristöystävällisellä mankeesilla jatkaa matkaa, kun polttoainetta ei juuri kulu tässä illan saatossa. Suzuki PV se savuttaa ja käryttää niin hirveästi, että se ei ole kyllä joulupukille hyvä valinta ollenkaan.